No niin, hyvää seuraavaa päivää. Nyt ollaan lauantaissa. No, nyt on jo lauantai-iltapäivä. Tuossa on vähän tullut koomailtua tää päivä. Ja on kyllä mies aivan rikkinen eilisestä päivältä. Kuudelta mennyt töihin, tai kuudelta herännyt ja mennyt töihin. Ja siitä sitten heti töitten jälkeen suoraan tonne Porvoon Dynoon ruuvauspajalle ja sieltä onnistuneet tulokset ja nopealla aikataululla sitten takaisin Lahteen. Sitten lunta tuli aika voimakkaasti, että kyllä täällä on ihan talvinen meininki. Meidän syö ihan jännittää tässä palomatkalla. Mutta hyvin päästiin tänne ja hyvin kerkes keikalle, ei mitään. Soitin koko illan talomusiikkia tuolla Lahden Amarillossa ja oli kyllä pitkä päivä ja kroppa kyllä kertoo. Joo, no mut nyt on lauantai. Nyt tulin takaisin tallille. Purkasin tosta logit talteen eiliseltä. Et voidaan katsoa vähän tossa, tai no, pystyykö mä tosta nyt hirveästi mitään näyttää, mutta no niin, mehän lähdettiin tohon Dynoon sitten sillä softalla, mikä siellä oli, ollut ilmeisesti viime syksystä lähtien, tai ollutkin, ei siinä mitään. Se on tuntunut tiellä toimivan tosi hyvin. Mutta näemmä tämmöisissä pitkissä vedoissa, just niin kuin esimerkiksi Dynos vedetään, niin se menee vikatilaan. Ja sehän vaan nyt johtuu siitä, että toi mappianturi pohjaa, koska mulla on 4 parin mappia ja me ajetaan sinne. Mitähän me sinne ajetaan? 6. Ei nyt ihan 6, 5 paaria. 5 paaria ajetaan maksimissaan sinne. Ja se pohjaa sen verran voimakkaasti, että se tarpeeksi pitkään kun se on pohjassa, niin se sitten se rupeaa leikkaa syöttöä. Tässä on niinku ensimmäisen veron. Katsotaan saadaanko me tästä. Vähän huonosti ehkä näkyy. Vähän kyllä näkyy huonosti. No mutta tässä menee tämä viiva. Tässä on syöttömäärä. Tässä väännönrajoitus ja nousee se, että maksimisyötöt nyt tulee siinä 4000, noin 4200 kierrosta. Ja siitä se lähtee tippumaan. Ja oikeastaan tässä se niinku loppuu kokonaan, eli se on 4900. No tää oli eka veto. Tää ajettiin, ei tarkenna. No mut maksimi tutisykli on 55% hukkaportilla. Ja sillähän nyt tuli painetta sitten 4. No mappianturi sanoi 4,7. Eli 3,7 paaria suurin piirtein tolla. Siis ihan ok paine, ei siinä mitään. Pakopainetta on maksimin kohdalla. No 3,6 paari. Eli itse asiassa tää on ihan hyvä. Ne menee aika lailla 1:1 tossa. Ihan ok. Mutta niin kuin tosta näkyy, niin syöttö lähtee laskee ja ei saatu maksimitehoa. Tällä kierrosalueella tää on joku 4000. Dyno mun mielestä sanoi, että se olisi 4400 ollut, mutta siinä voi olla parista kierrosta eroa ehkä tossa. Että tässä on niinku 4200. Ja se oli 441 heppaa ja huippuvääntö oli täällä 3800 kohdalla jossain. Se oli 768 tai joku tällainen vääntö. Ja se oli vielä väännön rajoittimella vielä siinä kohtaa, että kyllä se varmaan olisi vähän tuloillaan. Mutta tosiaan tässä se meni vikatilaan ja tässä se rupesi leikkaa syöttöä. Ja lambda tällä vetolla oli, no sanotaan, että maksimitehon kohdalla se on ollut tossa noin. No
1,4. 1,44 on tossa lambda ollut. Heräämisvaiheessa se on ollut 1,7 siinä, mihin se, tossa missä se heräilee, niin se on kyllä käynyt siinä sopivan laihalla. Ja tässä vedossa maksimi pakolämpö 720 astetta. Käy ja sit se käy siinä ja sit se tippuu saman tien. Ei huono. Hyvältä vaikutti. Olin jo tyytyväinen tähän tulokseen, että jes 441 heppää. Sitä luokkaa mä ajattelin, että siinä varmaan on. Mutta ei mitään, kun ihmettelin vaan siinä. Rupesin kattoo käyrää, että hetkonen, että nyt on jotain. Nyt on jotain hämärää tossa hommassa. Ja no, sit mä kävin napauttaa tutisyklyä lisää. Eli nyt se menee 60 pinnaan maksimit. Tossa se nousee tosta ramppi ylös sille 55 ja nousee sitten tossa kierrosten mukaan 4 tonnissa 60. Noin. No siinä me saatiin jo maksimi syöttö tonne 4800 kierrokseen asti. Ja lähti sen jälkeen tossa maksimisyöttää 48, vähän reilu 49 milligrammaa. Ja sen jälkeen lähtee laskuun. Ja teho tietenkin tippuu ihan samassa suhteessa. Kuolee sitten tuohon 5400 suunnilleen. Et siitäkin nyt jäi vielä saamatta, mutta tässä oli boostia maksimitehon kohdalla. No mappi sanoi 5,02 eli 4 paaria. Aika tarkkaa. Vähän reilu. Joo, ja pakopainetta 4,6 tossa kohti. 4,5 ja nousee 4,6. Itse asiassa käy tossa 4,7. Joo. Vähän heiluu vähän tossa, missä se pahimmillaan käy. Niin on kuin, joo. Okei. Se näin nousee, kun alkaa syöttö tippumaan, että se väkisin ehkä yrittää pitää noita hukkaportteja kiinni, että se nousee maksimissa. Mutta siinä vaiheessa on syöttö lähtenyt laskuun, että ei se enää teho tuota. Mutta sanotaan tuossa maksimitehon kohdalla, jos meillä on tossa 4 paaria ahtoa ja 4,5 paaria pakosia. Ja lambda on 1,5, 1,52, 1,54. Eli aika hyvä. Pakolämpö. No se just hipoo tossa 7,5. Ja sitten lähtee laskuun, koska syöttö lähtee laskuun. Ja tällä vedollahan nyt tuli sitten tää maksimi 469 heppaa ja 745 newtonia. Toki tää heräsi nyt pikkasen. Tää aloitettiin ihan aavistuksen ylempää 3 tonnista, niin tää ei kerennyt ihan sit maksimivääntö ottaa, että tässä jäi vähän tää maksimivääntö uupumaan, koska haluttiin, että saataisiin nyt veto kestämään vähän pidemmälle. No saatiin se 500 kierrosta pidemmälle. 500 kierrosta pidemmälle, mutta silti se vaan hyytyi, että olisi pitänyt varmaan vielä ylempää ottaa sitten. No, ei voi mitään. Tää on ihan lupaavaa, koska syöttömäärä oli vielä nousussa tossa ennen kuin se lähti laskuun, että 51 muistaakseni on maksimi, mitä tulee. Joo, ja sitten me kokeiltiin vielä nopea veto 4. Tässä nyt jäi niinku johonkin 6,5 toi vääntö, koska tää oli 4, niin tämähän ei kerännyt heräämään. Taisi olla, otetaan maksimi boosti ehkä on siinä 4000. No 4000. Mitä mä nyt tosta valehtelisin? Ehkä joku 4200-4300 kierrosta, missä se kerkesi ottaa maksimi boostin. Ja
tällähän sieltä tuli täyssyöttö sitten kyllä tonne 5400, ei kun mikäs tää sanoo, 5700 sanoo tämä. Et sinänsä ihan hyvä, ja tässähän oli jännä kuitenkin, että se dyno kuitenkin piirsi vähän erilailla sen, mutta maksimitehon se piirsi kuitenkin 5400, ja se oli semmoinen nouseva käyrä vielä. Et siinä voi olla joku kierroskalibraatio pielessä ehkä, kun tää tehtiin aika nopeasti tää nelosvaihteelle muutto, mutta kyllä se voisi olla ihan paikkansa pitävä. No tässäkin ihan sama juttu. Lambda tuossa maksimiteholla, niin no 1.5, no itse asiassa tuossa on 1.6, että aika laihalla tässä, ettei tossakaan pakolämpöhän nyt ei ole kuin 700, no joo 730, 740 maksimissaan taitaa olla. Että ei tässä nyt niinku pakolämmön kanssa nyt ole ihan hirveet hätää ja aika hyvästi toimii kaikki. Irtopaine pysyy hyvin. 0.7 baaria aika hyvin tossa. Et homma, suuntaan oikeat, nyt vaan sitten pitää varmaan toi mappijuttu tossa autossa päivittää ja varmaan heitän kiinni siihen suoraan jonkun tämmösen uuden paarin mapin ja ohjelmoidaan se sitten siihen ekuun ja katsotaan, jos se sitten siitä sitten alkaisi rauhoittumaan toi ongelma. Toivon, että se johtuu siitä, koska siellä on semmonen vikakoodi. Tahtopaino ylitetty. En ymmärrä, miten semmonen on mahdollista, mutta niin, siellä on vaan käynyt. Baarin verran yli ajetaan sinne, mitä mappi kestää, niin kyllä se nyt on vähän. Viime vuonna tätä ongelmaa ei ollut, koska mä ajoin huomattavasti pienemmillä paineilla. Olisiko viime vuonna ajanut jollain 3.2 ja 3.3 baarilla. Sitä luokkaa. No ehkä jossain tilanteessa käy enemmän, mutta kun se aina nollaantuu, ilmeisesti toi, kun sä vaihetta ja se tippuu alle, niin se nollaantuu, että se lähtee taas laskemaan aikaa, että kauan se saa olla ylitetty. Mutta joo, tällainen video tällä kertaa. Siis hyvä merkki tässä on se, että tos ennen kuin auto meni vikatilaan, niin syöttömäärä oli vielä nousussa, että sieltä ehkä olisi ollut tulolla joku tämmönen 480 heppää tai jotain tällaista. Mutta on tää, ei sieltä niinku paljon enää olisi ollut tuloillaan tällä softalla, mutta 480 varmaan olisi ollut semmonen realistinen, jos kattelee miten muuten tässä on tapahtunut. Niin kyllä pitää olla tyytyväinen tähän. Tästä jatketaan. Katsotaan. Annan lisää haikua putkeen ja varmaan mennään tonne TD-tuninkin Hannun juttu sille, että jos vähän säädetään siellä penkissä, kun se on ehkä siellä kivempi säätää sitten tälleen tossa tien päällä. Mutta tää helpottaa kovasti nyt, kun tää maksaa, kun pystyy vähän logittaa ja tietää, mitä tapahtuu. Ei ihan mettää. Mut hei, kiitoksia tästä. Jatketaan. Hyvää kesän odotusta. Joo, ei vaikka nyt näyttää tommoset hyvin lumiselta, että hankea monta senttiä tullut tossa, mutta palaamme taas, kun on taas jotain asiaa. No niin, hei hei!